Te tiedätte mitä on luvassa. Parsa Kareeria ja meillä on 10 tuntia transfer deadline data, eli siirtomarkkinoiden viimeistä päivää jäljeltä, ja sieltä on tulossa De Jongista transfer-tarjous Arsenalilta. Gabriel Martinelli ja 130,4 miljoonaa. Mulla ei ole aikomustakaan myydä meidän 25-vuotiaasta hollantilaista CM:ää. Eihän tää huono tarjous ole. Gabriel Martinelli on ihan lupaava pelaaja, mutta reject offer, koska De Jong ei lähde mihinkään. Meillä kuitenkin on tavoitteita tämänkin siirtoikkunan suhteen, koska me tarvitaan uusi puolustaja. Tarkemmin sanottuna toppari. Ja mä vähän tsiikailu, että Jules Kounde, mä en tiedä sanotaanko se noin, voisi olla ehkä yksi sellainen, mitä mä haluaisin. 23-vuotias, 84 overall. Tässä voisi olla potentiaalia. Mä oon myös vähän Salibaa tutkaillu. Mä voisin tehdä Kundesta nytten tarjouksen. Sen arvohan on about 57,5 miljoonaa. Ja rahaa meillä kyllä on. Me ollaan niin monta pelaajaa myyty. Muun muassa Ousmane Dembele joku 107 miljoonaa Atletico Madridiin. Ollaan me paljon ostettukin. Kohta voidaan käydä vähän kertausta, mitä viime jaksossa tapahtuu. Mutta mä tarjon nyt ihan puhtaasti 60 miljoonaa Kundesta. Ja katsotaan, mitä pyydetään. 95,6 miljoonaa ja 10% tulevaisuuden myynneistä. Mites olis 73,6? Olisiko siinä? Ne on aika 84,6. Nyt me tullaan jo aika paljon vastaan. No perhana, mä haluun Kounden. Meillä ei ole rahasta pulaa, niin antaa mennä tolla. Melkein 100 milliä se tulee maksamaan, eikä Kounde siis vielä ole meidän pelaaja, eikä tässä on sopimusneuvottelut kesken. Mutta ainakin hyvin lähti liikkeelle. Kyllähän se elintärkeä rooli ehdottomasti Kundelle olisi. Olisi se. Ja 5 vuoden pahvi, sitä mä haluaisin, yes. Eli 5 vuoden päästä Kounde olisi 28-vuotias ja ulosostohintaa mä en missään nimessä halua, koska Kounde on sellainen pelaaja, että mä uskon, että siitä voi kyllä kehittyä todella hyvä pelaaja. 100 000 palkkaa, mitä sanois siihen? Ja sit siihen 900 000 signing bonus ja 0 maalin peliä, eli clean sheetia, niin siitä tulee sitten pieni raha. Ja näin meillä on uusi toppari. Se oli nopeata toimintaa. Mä voin nopeasti vähän näyttää tätä meidän squadia. Eli mitä me ollaan ostettu? Me ollaan ostettu Hakimi, sit me ollaan ostettu Alfonso Davies, sit me ollaan ostettu, no Laimer tuli yhdessä vaihtokaupassakö, muistaakseni. Sitten meillä on Foden ja muita ostoksia ei tainnut olla, mutta nyt meille tulee Jules Kounde. Pääsee heti avaukseen Rauhon tilalle, jotta tavallaan se saa heti sen touchin, että näin täällä parsassa hommat hoituu. Jos sä tuut meille, sä saat myöskin sitä peliaikaa. Ja meidän manager rating pahtelu tosta. Manager rating on tällä hetkellä 70. Ter Stegenistä transfer-tarjous. Ter Stegen on 30-vuotias, 92 overall. Jos me Ter Stegen myytäis, meidän pitäisi hankkia kyllä joku uusi maalivahti tilalle. Donnarumma, kentieskö? Se olisi aika, mä tiedän, se olisi aika tavallaan obvious valinta, mutta 151, pyydetään vähän enemmän Ter Stegenistä. Oh no! Me oikeesti ehkä myydään Ter Stegen. Oh no, mitä mä teen? Mitä mä duunaan? Okei, mun pitää nyt saman tien Arauhosta transfer-tarjous Napolilta. Me ei nyt myydä Arauhoa, koska meidän pitäisi taas sit ostaa uusi toppari. Mutta Arauhokin on semmonen, se ei ole ehkä kehittynyt ihan niin hyväksi, mitä mä odottaisin. Mitäs meillä on transfer-budjettia? 97,3 miljoonaa. Tää menee nyt tiukille. Tää menee tosi tiukille. Jos Ter Stegen myydään, sinänsä mulle ei ole, totta kai Ter Stegen on ihan järjettömän kova rating, mutta se on kuitenkin jo 30 ja Donnarumma olisi 23-vuotias ja sen overall olisi 90. Siinä olisi se korvaava maalivahti meille, se olisi niin kuin selkeetä. Mutta tällä hetkellä meillä ei Donnarummaan ole varaa, eli se nyt riippuu tosta. Nyt mennään tunti tunnilta eteenpäin.
niin saadaan vähän lisätietoa Officeen. Mitä sinne tulee? Tuleeko sieltä Ter Stegen myyty? Ter Stegen myyty. 151,8 miljoonaa. Siitä 139 miljoonaa meidän transferbudjettiin. Ja nyt meillä on pätäkkää. 236,27 miljoonaa. Ja nyt we have to do it. Me tarvitaan uusi maalivahti. Oli sitten Donnarumma tai ketä tahansa. Mä tiedän, että okei. Me voitais periaatteessa maksaa Donnarumman ulostohinta, mut sitä me ei nyt tehdä, vaan me koitetaan nyt mennä tätä perinteistä kautta. 127,5 miljoonaa on sen arvo, joten tarjotaan 140 miljoonaa suoraa. Pyydetään 217. Siihenkin meillä olisi varaa, mutta se on aikamoinen summa. 165 miljoonaa. Tuleeko ne yhtään vastaan? Please. 204. Me ei saada mokata tätä. 190. Nyt on aika kova tarjous jo. Okei, pakko meidän on hyväksyä. Tää on ihan posketon summa. 204 miljoonaa maalivahdista, mut meidän on pakko se tehdä. Meidän on pakko saada Donnarumma, koska muuten mulla ei oo maalivahtia. Mulla ei kirjaimellisesti oo maalivahtia, koska me myytiin Ter Stegen. Niinku mikä tää deadline day on? Me ollaan tehty ihan hulluja, omalla tavalla hulluja ratkaisuja, mut jotenkin mä oon ihan tykännyt näistä ratkaisuista. Tässä on niinku, tiiäks, me ollaan menty fiilispohjalta. Mä tiedän, että jotkut ei varmastikaan tykkää siitä, että mä oon nyt niinku myynyt vaikka Ter Stegenin, mutta me nyt nuorennetaan tätä joukkuetta reilusti. 150 tonnia palkkaa mä lupaan Donnarummalle. Yes! Nyt meillä on uusi maalivahti ja se on kukapa muukaan kuin Gianluigi Donnarumma, ja mä tiedän, että ei millään tavalla ollut semmonen tavallaan mielenkiintoinen valinta maalivahdiksi, koska no, Donnarumma on aika semmonen metapelaaja, mitä sä ostat Karerissa, mut pakko mun oli jotain tehdä, kerta kaikkiaan, muutenhan me oltais oltu aivan kanveesissa. Onpa ollut pitkä deadline day. Tässä on tapahtunut niin paljon asioita, mutta mä toivon, että te olette tykänneet tästä, koska tää on ollut ihan hullua. 3 tuntia jäljellä ja sieltä tulee Depaysta transfer-tarjous Liverpoolilta. 102,1 miljoonaa. Depay on 28-vuotias. Mulla ei oo nyt varaa myydä Depaytä, koska me ei nyt keretä ostamaan ketään tilalle. Mut Depaykin on sellainen pelaaja, että täytyy muistaa, että se on kuitenkin jo 28V, ei sillä, että se olisi mitenkään vanha. Mutta tavallaan ehkä ensi kesänä tässä karerissa voi olla semmonen tilanne, varsinkin nyt kun meillä on Phil Fodenkin meidän tiimissä, että meidän mahdollisesti Valdesta lainatarjous. Tsekataan, mitä Paldesta tarjotaan. Joo, ja Haalandista, Manu tarjoaa Marcus Rashfordia ja 119 miljoonaa Haalandista, mut no, en mä Haalandia, ja tässä on nuorisoraportti. Mikäs Paldesta oli lainatarjous? Joo, en mä nyt lähde Paldea kyllä lainaamaan, ihan vaan sen takia, että jos me Palde lainataan, niin sit meillä yksinkertaisesti ei ole yhtäkään pelaajaa tonne, meillähän on siis Alphonso Davies ykkös vasempana laitapakkina, ja jos Palde myydään, niin sit meillä ei ole ketään. Rimistä lainatarjous ja Arauhosta transfer-tarjous, no Arauhon transfer-tarjousta me ei nyt kyllä katota. Mä en jotenkin tykkää näistä lainatarjouksista, missä tietysti on option to buy, koska sit se jotenkin, jos sit kehittyykin kauhean hyvä yhtäkkiä, niin sit tavallaan totta kai se seura, kenelle mä jonkun pelaajan lainaan, totta kai se ostaa sen, niin se jotenkin rikkoo sen tavallaan niinku sen lainakauden hyödyn, että ne on sellainen, että no, me nyt ostetaan tää, kun lainasit se. Et mä en tiedä, saatteko te yhtään kiinni, mitä mä tässä haen takaa. Meillä on siis 3 peliä nyt pelattuna.
ja sieltä tulossa seuraava, onko se Getafe? Ei kun Real Betis, anteeksi, mitä mä nyt tässä selitän. Ja Managan rating nousee 7-5. Muistatteko viime jaksossa, tai oikeastaan viime parissa jaksossa me ollaan oltu ihan niinku puhtaasti tippumassa. Ja 2-1, De Jong ja Hakimi ja Erik Garcia ottaa punaisen kortin. Aika lailla tulee mieleen tämä oikea kausi, kun Erik Garcia ottaa punaisen kortin, koska se ei ole eka kerta, kun nyt ottaa tässä. Hei, Mestarien liiga alkaa. Se on mahtavaa. Minkälaiset lohkot meillä on? Mä innolla odotan, että mitä kaikkia joukkueita meillä siellä. Siellä on Inter tulossa. Okei. Okay. Nice. Nice, nice, nice. Inter, Manchester City ja CSKA Moskova. Onpa mielenkiintoinen lohko. Oikeesti. Nyt on kyllä cooli. Mitäs pelaaja me nyt laitetaan tänne? Dipei pääsee tänne. Nyt Phil Foden pääsee kentälle. Kimbembe pääsee Jules Kounden tilalle. Laimer pääsee nyt De Jongin tilalle. Doku pääsee Serginio Destin tilalle. Näin. Hakimi pääsee hetkeksi laitapakiksi. Näin. Tällaisella tiimillä. Vähän rotaatiota, se on tärkeetä, että samat pelaajat ei tavallaan pyöri ihan joka pelissä tuolla kentällä. Et tulee vähän semmoista pientä vaihtelua ja pientä tekemisen meininkiä niin sanotusti. Quicksimillä tosta vaan. Ja kädet pystyyn, kädet ilmaan, sieltä tulee 2-0 voitto. Ansu Fati tulee vaihdosta kentälle ja Alfonso Davies ensimmäisen maalin tekijänä. Oikein solidi, hyvä 2-0 voitto. Näin se kuuluu mennä. Näin me tehdään, näin me hoidetaan nämä hommat. Ja Atletico Bilbao vastaan seuraava matsi. Okei. Okei. Ja Achraf Hakimi ei pelaa seuraavassa Mestariliiga-pelissä. Alright. Nyt Fati pääsee taas. Sitten Garcia kärsii oman mikäs tää oli? Mikä tän nimi? Pelin kieltonsa. Mä hain sitä nimeä. Päästä Riki Puts myös kentälle. Nyt Palte pääsee tonne. Serginio Dest. Annetaan nyt Dokun olla vielä toinen peli tuolla. Ettei se sitten suutu siitä, että ei tullut tarpeeksi peliaikaa. Kun se on ikävää, jos pelaajat rupee itkeen mulle joka pelin jälkeen. Sori, että mä sanoisin noin brutaalisti, mutta se vaan on. Se on ärsyttävää, kun koko ajan tulee lokaa niskaa. Vaikka Memphis Foden ja Hakimi maalintekijöinä 3-0 vierasvoitto Bilbaosta. Mä varmaan tuun tekemään silleen, että kun tää on nyt 7. jakso Barça-karjeria FIFA 22 pelissä. Siellä manager rating sen kun nousee 7-8. Niin voi olla, että nyt ennen seuraavaa matsia mä tulen pelaamaan muutaman pelin NS itsenäisesti vapaa-ajalla. Eli tavallaan mä en näytä joka ikistä peliä teille, koska muuten musta tuntuu, että te kuolette tylsyyteen, jos te näette jokaisen pelin. Et mä en tavallaan halua sitä tilannetta, että tulee semmoinen fiilis teille, että tarviiks katsoa joka ikinen Laliikan Rayo Vallecano-ottelu tai näin, että mä en niinku jokaista videolla näytä, koska mä en usko, että se haittaa mitään, jos nyt noisin tällainen matsi, Getafe vastaan 2-0, Memphis Depay ja Foden. Jos tällainen peli on tän ja seuraavan jakson välissä, niin miksi mä en pelaisi sitä vaan niinku tavallaan ohi. Päästään niinku, mä haluan tehdä tästä Barça-karjeria ja manager rating 80. Yes. Nyt mä uskallan sanoa aika niinku silleen luottavaisin mielin, että meillä ei oo mitään, ei pienintäkään hätää tällä hetkellä noitten potkujen suhteen. Mä en usko, että mä tuun saamaan ihan hetkeen potkuja. Ja mä oon siitä kyllä todella tyytyväinen, koska siis pakko mun on sanoa, kyllä mä sitä vähän kuumottelin. Siis oikeesti. Hei, päästetään Palomino kentälle. Haaland saa vähän lepuutusaikaa. Nyt myös Hakimi tonne. Ja De Jongin tilalle Laimer. Ja no antaa nyt Paldenkin tulla tohon. Ja Erik Garcian tilalle täältä. Toi Bresnel Kimpembe. Ja näin meillä on taas pieni rotaation poikanen käynnissä. Ja sieltä sitten Gadisia vastaan vierasmatsi Quicksimillä. Ja mikä on lopputulos? Se on 1-1. Okei, pistemenetys. Ja tästä Quicksimillä CSKA Moskovaa vastaan vierasmatsi. Ja
rumpujen pärinää 1-0 Memphis Depayn maalilla. Yes, yes, yes. Mä veikkaan, että mestariliigakin on aika läpihuutojuttu. Nyt on 2 peliä pelattu ja molemmista tullut voitto. Mä haluan ainakin yhden palomiinosta lainatarjous. Ja option to buy. Dipeistäkin on jonkinnäköistä 87 rating, development plan. Me voitais vaihtaa se tohon. Eli pistää vähän mites Dookusta? Voidaanko, näitähän me voidaan vaihtaa hyvinkin. Mistä me nähdään, mä voisin pistää Dookulle wide winger. Te olette paljon sanonut, että kannattaa vaihtaa näitä. Ansu Fatille voitais laittaa kans. Tällä hetkellä sielläkin taitaa olla balanced. Wide winger pistää myös Ansu Fatille. Ja Phil Fodenille laitetaan täältä. Form bad. Okei. Okay. Pistän attacking midfielder. Minkä takia Fodenin form on bad? Mä voin noita vähän katsoa sit kans vapaa-ajallani. Silleen tiedättekö te, että saadaan vähän tommosta. Te olette paljon kommentoinut, että vaihda Tande Me ollaan kolmansia muuten Laliikassa, 7 peliä 16 pistettä, en tiedä miksi mä sanoin sen tähän väliin. Niin olette paljon sanonut sitä, että mun pitää vaihtaa noita. Vaihtaa Manager Award, yes, kiitos, thank you, Mr. Laliiga. En mä tiedä, mitä mä nyt selitän. Täällä on nyt vähän tyytymättömiä pelaajia. Dipei, mikä Dipein sit oikein pitäis olla? Ei kai sen. Hetkone. No mitäs pistän Dipei? Missä Dipei oikeesti voi olla, jos ei se voi olla tuollakaan? No. Ihan sama. Pistään Palomino, sit me päästään Riki Puts Pedrin tilalle, sit päästään De Jong. Riki Puts on mulle jotenkin henkilökohtaisesti sellainen pelaaja, että mä tykkään siitä oikeassa elämässä tosi paljon niinku pelaajana. Ja mua vähän säälittää se, että se ei ole tavallaan, siitä ei ole noussut sellaista pelaajaa, mikä ehkä sillä potentiaalilla olisi mahdollista. Sevilla vastaan vierasmatsi. Mä jotenkin koin Riki Putsissa varsinkin Frenkie de Jong ja Haaland maalintekijöinä 2-0 voittaan. Mä koin Riki Putsissa jotain semmoista taikaa siinä pallotatsissa ja jotain sellaista niinku mystiikkaa ja jotenkin todella, todella siisti pelaaja kaiken kaikkiaan. Mua harmittaa, että siitä ei ole tullut niin hyvää pelaajaa, mitä voisi tulla. Totta kai edelleen on mahdollista. Mä hyväksyn tämän. Totta kai edelleen on mahdollista, että Riki Putsista voi vielä nousta. Oikea ratkaisu saattaisi olla lähettää se kenties jonnekin lainalle. Mutta esim. Tämäkin kausi on osoittanut sen, että edelleen Ronald Koemanin koiran kopissa Riki Puts tällä hetkellä on. Mikä on hyvin sääli. Mä en tiedä, miksi mä pidän tässä nyt tällaista kauheita palopuhetta Riki Putsista. Mutta Barça on mulle tärkeä juttu. Riki Puts on mulle tärkeä juttu. Ei, mutta siis niinku mua harmittaa, jos on lupaava pelaaja, jolla olisi oikeasti potentiaalia nousta vaikka kuinka hyväksi, mutta valitettavasti ei saa tarpeeksi mahdollisuuksia ja homma kusee, voisiko näin sanoa. Mut, no, ei auta mitään. Ehkä mä oon se manageri, joka lopulta saa Riki Putsista kaiken irti. Voin toki vähän sitäkin epäillä, koska Riki Puts on tällä hetkellä tässä Barça-karjerissa, mitä se olisi, ehkä joku 23-vuotias, eli ei missään nimessä mikään enää sellainen nuorukainen, että tavallaan voi olla, että esim. Seuraavassa siirtomarkkinassa voi olla, että
Riki Putskin mahdollisesti löytää itselleen vähintäänkin uuden lainaseuran. Niin kuin näette, 7-8 rating edelleen, et se ei ole tavallaan siitä paremmaksi kehittynyt, mikä on sääli sekin. Nyt mä lopetan tän kauheen palopuheen Riki Putsista, mutta se on asia, mikä mua on harmittanut, sanotaanko näin. Nyt Doku pääsee vähän lepuuttelemaan jalkojaan. Sergiño Dest pääsee tonne oikeen laitapakin paikalle. Pelataan yksi lalikamatsi tähän alle, jonka jälkeen me kohdataan Manchester City Mestariliigassa. Jos me City voitetaan, niin sit mä oon äärimmäisen luottavaisin mielin. Oh no! Kotona 3-1 tappio. En ois kyllä heti uskonut. No, nyt käännetään katseet Mestariliigaan. 2 peliä 6 pistettä, eli molemmista tullut täyspotti. Manchester Cityllä 2 peliä 4 pistettä, eli 1 voitto 1 tasapeli. Nyt me heitetään kovat kehiin oikeastaan ne kaikki parhaat pelaajat. Araujoa me ei muuten olla vähän aikaan pelutettu, mikä on ehkä vähän sääli. Kyllä me sille vielä sauma annetaan. Eli Kimpembe, tänne, sitten Palominon tilalle Doku, se me voidaan heittää vaihdosta kentälle, ja näin. Nyt meillä on ehkä se paras mahdollinen kentällinen, mitä meillä täällä ylipäätänsä on mahdollista. No sitähän se tarkoittaa paras mahdollinen, ja nyt, please, tuu voitto, kädet ilmaan, ja 4-2 vieraissa. Manchester Cityn oma poika Phil Foden tekee maalin Memphis. Ja Foden on tehnyt itse asiassa 2 maalia ja Petri. Oi oi, ja Haalandkin käynyt vielä rankkarin missaamassa. Tää oli helppo peli. 3 mestariliigapeliä, 3 voittoa. Me ollaan käytännössä varmasti jatkossa. Joten todennäköisesti tämän videon jälkeen kattokaas, Neymar on 2 viikkoa pois. Hei, mä oon muuten tosi pahoillani siitä, että mä en näyttänyt, Tenas myyty, okei. Mä en muuten näyttänyt siirtoikkunan tai siirtomarkkinoiden lopulla noita isoimpia siirtoja. Mut mehän nähdään ne talven siirtomarkkinoille. Mä näytän ne sitten. Et ei hätää, älkää huolestuko, mä kyllä tulen teille näyttämään, että mitä kaikkia huippusiirtoja me nähtiin ton viime kesän aikana. Balde pääsee taas. Nyt päästetään meidän nuoret kaverit Araujo ja Erik Garcia tänne toppareiksi. De Jong vaihtoo Laimer kentälle. Ja no perhana, pistetään vielä Shaarki kentälle. Nyt niinku pistää vähän tämmöstä rotaatiota. Välillä on pakko lepuuttaa tiettyjä avainpelaajia, vaikka mä en haluaiska. Ja antaa niitä mahdollisuuksia meidän nuorille tuleville tähdille, voisiko näin sanoa. Ja 1-0 Foden. Foden on kyllä nyt kovassa isku. Oliko se ottanut punaisen? Joku oli ottanut punaisen kortin. Katoinko mä oikein? Foden teki maalin. Player suspended. Kuka? Joo, Foden. Herra jumala sen. Mitä sä duunaat? Manchester Cityä vastaan 2 maalia. Nyt maali. Ja punainen kortti. Aika niinku ristiriitaisia otteita. Meillä on 10 peliä 22 pistettä, mutta edelleen meidän edellä on Atletico Madrid, jolla on 26 pistettä. Ja yhtä monta peliä, totta kai. Sitten, nyt on Depayn aika päästä kentälle. Ja tänne me pistään Jules Koundé. Koundé pääsee nyt Araujon tilalle, me päästään Alfonso Davies, ja De Jong pääsee Shaarin tilalle, Pedri tulee tähän, Hakimi pääsee nyt Sergiñon tilalle, eli Destin tilalle, Depay, missä paikalla mun pitäisi sitä oikein peluttaa? Ootas, nyt mä tiedän, CF, yes, nyt vihdoinkin se, koska tiiäks mua rupes ärsyttää, kun ihan sama mihin paikkaan mä laitan sen, niin se näyttää keltaista huutomerkkiä. Oletteko muuten huomanneet, äsken vähän aikaa sitten meillä oli 82 manager rating, nyt se on 81, niin Doku, Ansu Fati ja Haaland maalintekijöinä 3-1 voitto. Se on itse asiassa yllättävän hyvä, koska pahimmillaan meillä oli muistaakseni 4-5 manager rating, miettikää. Eikä siitä ole kauan aikaa. Siitä ei ole kauan aikaa, siis 4-5, mä en voi käsittää, miten se olikaan meillä niin huono. Siis jotain ihan hirveetä. Mä tiedän, mun pitäisi tehdä toinen skuadi. Nyt päästään Palomino. Haalandille vähän leputusta.
mä tiedän, että mun tosiaan pitäisi tehdä toinen skuadi, jotta nämä pelaajat sais, niin kuin, jotta mä vaihtaisin näitä silleen järkevästi. Ja mä aion sen jossain vaiheessa vielä tehdä, älkää pelätkö, kyllä mä sen teen. Se, että kuinka monennessa jaksossa se asia tapahtuu, sitä mä en tiedä, mutta mä oon teille luvannut, että mä tuun sen tekemään. Ja mä aion pitää myös lupaukseni, koska minä tulen sen tekemään. Nyt 1-0 voitto Frankie de Jongin maalilla. Ja mitäs täältä nyt olisi seuraavaksi tulossa? Tulisiko vaikka joku El Clasico, se olisi aika kiva. Ei, mestari liikaa. Manchester Cityä vastaan toinen matsi. No se me ainakin tsekataan. Sit pikkuhiljaa varmaan oltais aika ready tota noin, niin lopettamaan tämä video. Sieltä tulee taas kauhea kasa kaikkia asioita. Nuorisoraportti. Okei. Näitä meidän pitää katsoa enemmän. Mä tiedän. Mä en oo koskaan jaksanut katsoa noita hemmetin juttuja. Mä en tiedä edes miksi. Mä oon jotenkin ollut aina laiska niiden suhteen. Mutta kyllä mä aion vielä parantaa tapani kansa, niin sanotusti. Onpa muuten jotenkin siitä, nyt pääsee Ricky Puts, jotenkin siistiä, kuinka Donnarummakin on jo 91 rating. Silleen niinku, se on 23-vuotias, siitä voi kehittyä oikeasti yli joku 99 rating maalivahti. Manchester City vastaan kotiottelu, ja jos me tästä vielä voitto kaivetaan, niin tää mestarien liigan läpihuuto juttu. 2-1, Davies, Alphonso Davies, 2 maalia. Hullua. Okei, meidän ei tarvi siis enää murehtia tuosta mestariliigasta. Se me ollaan nyt hoidettu. Se on vaan niinku fakta. Se on täysin hoidettu. Joten seuraavassa jaksossa me hypätään suoraan talven siirtomarkkinoille. Mä en tuu näyttää näitä matseja, mitä tässä välissä on, koska mä koen, että se olisi jokseenkin aika turhaa. Me ei edes mennä tähän Barça Espanyol-matsiin nyt, vaan mä pelaan sen vapaa-ajalla. Sitten mä voin vähän kertoa teille, miten meillä ne matsit menee. Eli seuraavaksi nähdään siis talven siirtomarkkinoilla. Tehdään pieni aikahyppy. Mä toivon, että piditte tästä jaksosta. Muistakaa käydä katsomassa VSP-filmien kanavalta Rappiolla draamasarjaa. Siitä on nyt ainakin 4 jaksoa julkaistu. En ihan tarkkaan tiedä, koska tää Barça-karjeri tulee. Voi olla, että 5 on. Ainakin 4 jaksoa julkaistu, joten käykää ne tsekkaamassa linkki kuvauksessa VSP-filmit kanavalle. Ja muistakaa tsekata Barça-karjeria. Tästä tulee loppuun se Barça-karjeri soittolista, niin sieltä voitte katsoa vaikka kaikki jaksot putkeen, jos niin haluatte. Pientä kivaa tekemistä tälle päivälle. Mut nyt mä jätän teidät rauhaan. Tää oli kivaa. Mä toivon, että te tykkäsitte. Pitäkää hauska päivä. Se on moi.